Vaikka sillä ottelulla tietysti oli mitään merkitystä tämän päivän peli, mutta se voi henkisesti olla tärkeä. Mutta tärkeää myöskin se, että Nelke torjuu, mutta sitten selän kautta pallo maaliin. Tällaisia sattuu todella harvoin. Patrik Grönberg, maalintekijä. Se on nimittäin hieno torjunta, mutta pallo se leijailee niin korkealle, että Nelke ei tiedä yhtään missä se on. Ja selän kautta se valuu maaliin. 4-4. Tuo voisi jossain paloissa näyttää.